Järjestämme marraskuun lopussa tapahtuman, jonka aikana haluamme pureutua talousosastojen datahaasteisiin. Yrityksen talousosastot ovat tiedolla johtamisen pioneereja. Lähes kaikki talouden ydinprosessit ovat hyvin pitkälle automatisoituja ja luovat valtavan määrän tietoa organisaation päätöksenteon tueksi. Kaiton talouspäättäjien pyöreässä pöydässä pääset keskustelemaan ja myös kuulemaan talouspäättäjien arjen haasteista, mutta myös jo käytännössä toimivista ratkaisuista. Paneelimuotoisessa tilaisuudessa pääsette myös itse kysymään kysymyksiä, jotka teitä askarruttavat. Voit ilmoittautua mukaan tapahtumaan alla olevasta linkistä. Kaito on auttanut jo vuosikymmenen ajan erilaisia organisaatioita heidän datahaasteiden parissa. Miten näet tällä hetkellä talouden datatilanteen? Talouden prosessit muuttuu jatkuvasti. Liiketoiminnan vaatimukset muuttuvat jatkuvasti. Ja jos prosessit ja ihmiset eivät ehdi tähän muutoksiin mukaan, niin talouden on pakko turvautua nopeampiin ratkaisuihin. Nämä nopeammat ratkaisut voi olla esimerkiksi käsinvärkättyjä Excel-raportteja tai siilossa kehitettyjä Power BI-raportteja tai jotain vastaavaa. Nämä puolestaan kerryttävät sitten kehitysvelkaa. Ja pidemmän päälle, kun mennään eteenpäin, yleensä kehitysvelka tulee esiin ja aiheuttaa haasteita. Lisäksi tieto on usein hajallaan eri järjestelmissä, sitä ei olla ehditty koostaa mihinkään keskitettyyn paikkaan. Tästä syystä usein muutosten tekeminen jo teknisesti on hyvinkin hidasta ja kuullaan usein asiakkaalta, että saattaa olla viikkojen tai kuukausien jono jopa saada jotain uutta kehitystä putkesta ulos. Mikään ei enää teknisesti estä fiksumpaa ja ketterämpää tekemistä, eikö näin? Ja siksi me Kaitolla olemme rakentaneet palvelukonseptin, jonka nimi on Fast Track. Juhan, kerropa lisää tästä Fast Track-konseptista. Kaito Fast Track on kokoelma teknologiaa, parhaita käytäntöjä ja toimintatapoja, joiden avulla on tarkoitus nopeuttaa yhteisen data-alustan toimitusta organisaatioon. Tämän lisäksi Kaito Fast Trackin avulla viedään käytäntöön modernit kehitysmenetelmät ja prosessit, joiden avulla tehostetaan organisaation datakehittämistä. Miten Fast Track nyt eroaa vanhoista tavoista toimia? No, Fast Track on ensinnäkin erittäin nopea toimittaa ja toiseksi erittäin kustannustehokas. Tämä johtuu siitä, että jos verrataan vanhoihin tapoihin tehdä, silloin rakennettiin räätälöityjä järjestelmäratkaisuja, jotka oli laajoja, kalliita ja pitkäkestoisia. Fast Trackissa lähestymistapa on se, että räätälöinnin sijasta me ollaan standardoitu mahdollisimman paljon komponentteja. Meillä on valmis referenssiarkkitehtuuri. Olen kuullut asiakkailta, että Fast Track data-alustan pystyttämisen nopeushyöty on aivan erilainen kuin mihin he ovat tottuneet. Puhutaan siis kuukausien sijaan muutamasta viikosta. Aivan näin. Eli tosiaan kun mahdollisimman iso osa tekemisestä on standardoitu ja valmiiksi mietitty ja myöskin olemassa olevaa koodipohjaa löytyy, niin alustahan nousee niin kuin sormia näpäyttämällä käytännössä. Kun tämän lisäksi on perinteiset rutiininomaiset hallinta- ja ylläpitotehtävät automatisoitu alustalla, voidaan fokus siirtää uuden arvoa tuottavan kehityksen pariin, eli uusien datatuotteiden kehittämiseen. Olet tulossa Juhan mukaan tähän marraskuun tapahtumaan. Siellä varmasti kuulemme lisää Fast Trackin tuomista eduista ja myös asiakaspalautetta. Olisi kiva nähdä sinut marraskuun lopulla tapahtumassamme ja toivottavasti sinulla on vaikeita ja haastavia kysymyksiä, johon voimme vastata. Tervetuloa!